Ja pieni hetki, mä avaan täältä. Mulla on teille täällä itsenäisyydestä juttuja vähän ja kysymyksiä ja kommentteja, mutta voi totta kai ihan myöskin voidaan keskustella ja mitä ajatuksia tulee mieleen. Tuosta lähdetään liikkeelle. Ja mä aina unohdan sanoa, mutta jos joku miettii kuvia, niin meillä on lisenssi tuonne FreePickiin, eli nuo kuvat on kaikki sieltä. Lähdetään liikkeelle tästä, eli me tiedetäänkin, että tänään on itsenäisyyspäivä. Mutta onko teidän kotimaassa itsenäisyyspäivä, vietetäänkö, jos jotenkin? Onko se sellainen niin kuin päivä, mitä juhlistetaan? Ihan vapaasti voi puhua, en kysele. Eikä ole pakko vastata, jos ei halua. Joo, olen kotoisin Venäjältä ja täällä juhlitaan itsenäisyyspäivä kesällä. Okei, joo. Kesäkuussa. Joo, mikäs päivä se tarkemmin on? Jo 12. kesäkuuta. Okei, joo. Kesäkuun 12. päivä. Joo. Se on sitten lähellä juhannusta. Joo, ja meillä tosiaan että itsenäisyyspäivää kutsutaan tasavallan päiväksi, mutta ihan sama ajatus. Ja sitä vietetään lokakuussa, eli lokakuun 29. päivä. Joo. Mä rupesin miettimään, että mikäs numero sillä lokakuulla on. 10. Joo, tasavallan päivää vietetään. Joo, kyllä. Eipäs mennä tuonne ihan vielä. Tästä lähdetään liikkeelle. Eli joo, meillä juhlitaan tänään. No, just kerroitte, tai te ette kumpikaan ole tällä hetkellä nyt Suomessa, mutta mitä te tiedätte siitä, että miten Suomen itsenäisyyspäivää juhlitaan? Ja sitten voitte ehkä kertoa, että mitä teidän kotimaassa, miten sitä juhlitaan? Suomessa se on lippupäivä. Instagramista minä katsoin eilen kuva, jossa siellä oli kuusi ja se oli ja siellä oli paljon lipuita Joo. suomen lipuita. Joo, kyllä. Joo, eli ja just äsken kun kävelin tuolla ulkona, niin kaikki talot, joiden pihalla on lipputanko, niin se lippu on ylhäällä ja se oikeastaan se kuuluu olla, että jos on lipputanko, niin sitten täytyisi aina kun on liputuspäivä, niin nostaa se lippu salkoon tai tankoon ja se myöskin sitoo jonkun verran, että jos laitat lipputangon pihaan, niin sitten sun täytyy aina katsoa tarkasti, että milloin se työ tehdään. Että totta kai sillä kunnioitetaan sitä juhlapäivää ja se on mukava työ, mutta aika monet eivät halua sen takia laittaa, koska sitten jos on vaikka matkalla, niin sitten täytyy organisoida se lipun nostaminen. Ja lisäksi ikkunoissa on kyntilöitä. Kyllä. Kuinka monta? Onko kaksi? Ei. Perinteisesti on kaksi, että totta kai siellä voi olla muutakin, eikä se ole mikään sellainen pakollinen, mutta se on joku tosi tosi vanha traditio ja se
ei alun perin ollut edes itsenäisyyspäivää, mutta se on pikkuhiljaa siirtynyt itsenäisyyspäivän traditioksi. Ja se symboloi omaa kotia ja omaa maata. Tai sitten siinä voi olla myöskin sellainen praktinen selitys, että ennen vanhaan Suomessa oli aina niin kuin kaksi ikkunaa näin. Ja sitten toinen kynttilä oli toisella, toinen kynttilä oli toisella. Joo. Mitäs vielä? Joo, ja tietääkseni siellä järjestetään linnan juhlat myös. Joo. Kyllä, se on presidentin linnan juhlat. Korona-aikana ei järjestetty samalla tavalla mitä nyt, mutta normaalisti ne on tosi isot juhlat. Paljon ihmisiä. Paljon ihmisiä kutsutaan sinne ja se on sellainen kunnia-asia. Eli semmoisia niin kuin arvostettuja ihmisiä kutsutaan sinne. Mutta voi olla myös hyvin eri ammateista, että esimerkiksi siellä on siivoojien edustajia, kuljetusalan edustajia, eri ammattien edustajia, jotka halutaan huomioida. Ja just äsken kuuntelin Helsingin Sanomia, kun kävelin, niin siellä puhuttiin myös, että esimerkiksi Helsingin tällaista niin kuin huumetyötä tekevä henkilö on nyt saanut kutsun myöskin Linnan juhliin. Eli hän tekee tällaista, niin kuin, että jos kadulla on ihmisiä, jotka ovat narkomaaneja ja heillä ei ole ehkä kotia ja hän auttaa heitä, niin voi olla niin kuin monenlaista, että hän edustaa tavallaan sitä ryhmää, jotka normaalisti eivät saa kutsua Linnan juhliin. Niin siellä se riippuu aina presidentistä vähän, että ketä sinne kutsutaan ja varmasti myös presidentin puolisosta, että ketä kutsutaan, mutta yritetään kutsua hyvin erilaisia ihmisiä, ei vain poliitikkoja. Mitäs vielä? No siinä oli ainakin vähän. Mennään eteenpäin, niin täältä tulee ehkä lisää ideoita. No niin, nyt sinä olet saanut kutsun itsenäisyyspäivän juhliin presidentin linnaan. Olet ansioitunut jossakin asiassa. Ehkä olet ollut tosi hyvä suomen kielen opiskelija ja sinut on kutsuttu siksi. Tai oma idea, miksi olet saanut kutsun. Mitä sä ajattelet, Olga? Mitä sä kertoisit ystävälle? Voit aloittaa vaikka, että kiitos kutsusta. Joo, Tai tietysti. sain kutsun, jos kerrot ystävälle, niin. Mutta nyt en, mulla ei ole idea, miksi sain No sä kutsut. voit käyttää sitä ideaa, että sä olet ollut tosi hyvä suomen kielen opiskelija, niin sä olet ehkä siksi saanut vaikka. Okay, en osaa, en. Joo, no mitäs? Voit hetken aikaa miettiä, jos kohta tulee. Mä voin antaa sinulle vaikka seuraavan jutun. Tuliko Selin sulle jotakin mieleen, miksi presidentti olisi kutsunut sut? No sanotaan vaikka, mä olen lentopallopelaaja. Okei, joo. Joo. No hei, arvaa mitä. Mä sain kutsun Linnan juhliin, koska mä sain pronssimitalin tänä vuonna lentopallon Euroopan mestaruudessa. Ja mä oon tosi innoissani. EM-kisoissa. Joo, ja lentopallon EM-kisoissa mä laitan. Se on hyvä idea. Ja mä olen tosi innoissani, että mä pääsen sinne. Joo.
Keksitkö Olka jotakin jo tällä ajalla vai mennäänkö me eteenpäin? Vaikka olen kiitollinen, että olen kutsunut jo tällä kertaa linnaan, tai Joo. olen tavannut paljon paljon ihmisiä. Joo, ja olen innollinen. Olen joo. Joo, innoissani voi sanoa. Se oli hyvä, mitä Selin tuossa ehdotti. Olen innoissani. Kyllä, joo. Ja sä olet nyt menossa sinne ja sitten kättelet hetken kuluttua. Jos katsotte televisiosta, niin tuossa olikohan 6:00, kello 6 ehkä, jos Ylen kanavalta katsotte, niin siellä tulee suorana lähetyksenä, niin voit kuvitella, miten sinä kävelet siellä käytävällä. Hyvä. No, mulla on tänään tässä, tämä on kerrostalo, tässä on, onko tässä 7 taloa, niin tämä on sellainen aika aktiivinen taloyhtiö, ja tämän oppitunnin jälkeen meillä on semmoinen juhlatila tässä taloyhtiössä, niin siellä tarjotaan glögiä ja joulutorttuja ja kuohuviiniä, ja sitten siellä on semmoinen iso skriini. Ihmiset heijastavat seinälle linnan juhlat, eli he katsovat yhdessä siellä linnan juhlia ja pukeudutaan ehkä vähän juhlavasti. Ja mä en varmaan ole siellä kauaa, mutta mä lupasin mennä keittämään glögiä sinne. Ja mietin tässä just, että mitähän mä laittaisin oikein päälle. Siellä on sellainen pieni juhla ja myös ainakin historiassa mun vanhoissa työpaikoissa on ollut itsenäisyyspäivän juhla tai sitten on ollut pikkujoulu, mutta mun työpaikoissa ne oli sellaiset itsenäisyyspäivän juhlat, jotka ovat vähän mikrokoossa presidentin linnan juhlat. Ja myös en tiedä, oletteko seuranneet uutisista, mutta myös lapsille presidentti järjestää tapaamisia ja voi olla myös kouluilla. Voi olla itsenäisyysjuhlia. Eli sitä järjestetään ei vain presidentti, vaan voi olla, että järjestetään muutenkin. Ja se on vähän semmoinen virallisempi juhla. Joulu on sellainen perhejuhla, mutta itsenäisyyspäivä on semmoinen virallisempi juhla. No, nyt teidän ystävät tai työpaikka tai koulu järjestää itsenäisyyspäivän. Päivän juhlan ja sä olet epävarma, mitä vaatteita pitäisi laittaa päälle. Miten voisitte kysyä tästä? Ihan kumpi vaan voi aloittaa. Nyt kun teitä on vain 2, niin ei tarvi ajatella, että olenko minä liian nopea. Esimerkiksi pitäisikö minun käyttää mitään virallista vai onko jotenkin vai en tiedä. Onko, voi sanoa ehkä, että onko jotain erityistä, mitä täytyisi olla, tai ajatteletko sitä? Onko siellä dress code? Tai Joo, joo. onko joku puku
pukukoodi. Okei, pukukoodi. Joo. Joo, ja toi on semmoinen normaali kysymys, mitä yleensä aina, jos ei tiedä, niin onko joku pukukoodi? Joo, hyvä. Mitäs Selin? Joo, ehkä mä voin kysyä, hei, mitä meidän tulisi pukeutua näissä itsenäisyyspäivän juhlissa? Olisiko vaikka tyylikäs mekko liikaa sun mielestä? Onko siellä rennompi ilmapiiri? Mitä tuumit? Jotain sellaista. Joo. Joo, voisi olla näin. Mitähän mä kysyisin? Mitäs sinne pitäisi laittaa päälle? Mä ehkä kysyisin, tai voisin kysyä tuon saman, mitä sä Olka kysyit, että onko siellä joku pukukoodi tai kuinka virallinen asu siellä pitää olla, vaikka näin. Tulisiko vielä jotain mieleen, mitä voisi kysyä? Tarviiko olla kravatti ja frakki miehille? Tässä mun taloyhtiön juhlassa, niin siellä luki, että voit halutessasi pukeutua vähän virallisemmin tai juhlavasti. Me voimme myös kysyä, olemmeko me vain sisällä vai vietämmekö me jotain aikaa ulkona myös yhdessä. Kyllä, joo, Jotain se on. lämpimämpi Joo. tarviiko? Joo. Saadaan toi kamala sana tuohon. Tarviiko jotain lämpimämpää? Kyllä. Se on tärkeä tieto, että jos siellä on vaikka joku paraati tai joku kulkue, niin sitten voi olla, että tarvii jotain lämpimämpää. Kyllä, hyvä. No sitten vähän sama kysymys, mutta ja tämä oikeastaan voisi ollakin jo toi, mitä sä Olka äsken kysyit, mutta siitä ohjelmasta, että mitäs voisi kysyä ohjelmasta? Mila, tervetuloa mukaan. Mä päästin sinut myöskin sisään. Oletko, Kiitos, Ove. joo, Moi päivä. vietätkö sä itsenäisyyspäivän juhlaa? Joo, olimme Suomessa ja kotona. Joo. Okei, no niin. Onko sulla kynttilöitä ikkunalla? Ei, mutta mä olin kiitollinen, koska tämä on mun päivä, kun muutin Suomeen 6. joulukuuta. Kuusi. Okei, joo, eli se on myös sun vuosipäivä tai mä voin kirjoittaa, että se on niin kuin Suomeen muuttamisen vuosipäivä on sama kuin Suomen itsenäisyyspäivä, eli sulla on tuplajuhla. Joo, Joo. ja mä asun Suomessa 13 vuotta ja sitten. Joo. Joo. Joo, eli sitten se on tärkeä päivä myös sulle henkilökohtaisesti. Joo. Joo, eli nyt ystävät tai työpaikka järjestää itsenäisyyspäivän juhlan ja sä haluaisit tietää jotakin ohjelmasta. Mitä nyt ihan täällä on Olga Selin ja nyt Mila tuli myös mukaan, niin kuka vaan voi ehdottaa tähän. Mitä sanot?
Voisiko kysyä esim. Näin? Minkälainen tilaisuus on luvassa? Onko mitään erikoista suunnitelmaa? Onko mitään tai jotain erikoista? Suunnitelmaa, tai kun sulla oli tuossa toi muoto luvassa, niin sit voi sanoa myöskin suunnitelmissa. Mä vaihdoin tähän tai laitoin variantin, onko mitään tai onko jotain erityistä, niin mikä ero, jos sä sanot, että onko mitään erikoista suunnitelmaa tai onko jotain? Pieni detaljiero. Molemmat on oikein, mutta pikkusen erilainen viesti tulee. Miettikääs, mikä ero? Voiko olla niin, että jos mä kysyn, onko jotain erikoista, niin mä odotan, että on jotain. Joo, kyllä. Ja nyt kun sä äsken sanoit, että onko mitään, niin sä odotat, että ei ole. Eli se sanavalinta myös vaikuttaa siihen tavalla, millainen asenne sulla on siihen, tai millainen ennakko-odotus sulla on siihen asiaan. Joo, hyvä. Tulisiko tähän vielä toinen? Olka tai... Jos haluan suunnitella aikataulun etukäteen, voin kysyä, kuinka kauan juhlat kestävät? Hyvä. Joo, milloin se loppuu? Joo. Noin. Joo, osaatko sanoa, milloin se loppuu, niin sitten siinä tulee tavallaan se noin. Joo, se on tärkeä tieto. Usein se on myös kutsussa, mutta ei aina. Esimerkiksi tuossa minun kutsussa ei ollut aikaa, vain starttiaika. Joo, tulisiko vielä ideoita? Nilla, voit ihan vapaasti avata mikrofoni, jos sulla tulee idea, mutta täällä tulee vielä lisää. Eli sitten on vielä kysymys ruoasta ja juomasta. Mitäs tästä voisi kysyä? Sama tilanne, mutta haluat lisää informaatiota ruuasta. Jos minulla olisi allergia, minä kysyisin jotain. Tai jos minä söisin vain vihanneksia ja ei lihaa, minä voin kysyisin jotain. Ja myös juomista, onko se... Ei. Ah, joo, onko tarjolla kasvisruoka? Joo. Esimerkiksi, joo, ja mitäs juomasta voisi kysyä? Esimerkiksi en juo alkoholia, so, onko siellä jotain alkoholiton? Kyllä. Onko siellä jotakin alkoholitonta? Ja tässäkin sama juttu kuin tuossa äsken Selinin esimerkissä, niin jos tässä olisi mitään, niin onko siellä mitään alkoholitonta, niin sitten sun ajatus on, että ei ole. Mutta onko siellä jotain alkoholitonta, niin sulla on positiivinen ajatus, että varmaan on vissyä tai vettä ainakin. Hyvä. Onko Selin tai Mila ideoita tähän vielä?
Ei, mullakin oli ihan samoja ajatuksia. Joo. Haluatko Mila kysyä jotakin ruuasta? Jos sä sanot jotain, niin sulla on mikrofoni kiinni. Me ei kuulla. En ole ihan varma, että onko. Joo. No niin. Joo. Mä voin kysyä, minkälainen ruuasta siellä on. Kyllä, minkälaista ruokaa siellä on? Joo. Tai minkälaista juomaa siellä on? Joo. Joo. Onks, no kun tuossa oli Olka kysyi, että onko tarjolla kasvisruokaa, onko laktoositonta, gluteiinitonta, onko mitä vielä voisi olla? Onko jotain makeaa vai onko suolaista esimerkiksi? No sitten kutsut kaverin itsenäisyyspäivän juhlaan, niin miten kutsut? Haluat ehkä itse järjestää kotona juhlan? Mitä puhut? Tervetuloa, mä järjestän. Esimerkiksi jotain tällaista. Mä järjestän itsenäisyyspäivän juhlan ja mulla on tarjolla glöggiä ja kahvia ja joulutorttuja ja mitä voisitte sanoa? Järjestetäänkö muuten Suomessa marsseja itsenäisyyspäivänä? No oikeastaan kyllä järjestetään, mutta ne on ehkä enemmän semmoisia niin kuin mielenosoituksia Aha. tai kulkueita. Se on niin kuin kulkueen nimi. Ne marssit kuuluu ehkä sitten enemmän niin kuin toisten juhlien perinteisiin. Esimerkiksi nyt tänään on puolueet, ääripuolueet järjestävät kulkueen, mutta se ei ehkä ole niin kuin, enemmän Suomessa mennään niin kuin muistetaan sotaveteraaneja ja mennään haudoille. Ja se on niin kuin ehkä semmoinen, niin kuin järjestetään erilaisia juhlallisuuksia, mutta ei oikeastaan niin kuin marssi. Tai mä en ainakaan ole koskaan ollut näkemässä itsenäisyyspäivän marssia, mutta semmoisia niin kuin ehkä poliittisia kulkueita nyt on. Joo. Joo, täällä ihan tavalliset ihmiset osallistuu kulkueisiin, niin kuin liput kädellä ja Ahaa, niin kuin joo. musiikki soimi. Se on ihan Joo. juhlallinen tilaisuus täällä, niin mä ajattelin, voisin kysyä kaveriltani, että no hei, mä ajattelin järjestää itsenäisyyspäivän juhlan. Ja niin kuin me ollaan ensin kotona ja syödään ihan kunnolla ja ollaan yhdessä, mutta sitten ajattelen, että osallistutaan myös kulkueeseen, niin haluatko tulla mukaan? Mutta tämä ei ehkä sovi Suomeen. Joo, mutta ei se haittaa, sä voit puhua myös kotimaan. Ei se haittaa, me voidaan kuvitella, että me ollaan kaikki Turkissa ja sitten ensin syödään hyvin ja sitten osallistutaan. Onko se niinku kulkue tai marssi? Et siihen kuuluu sitten sellainen, niinku, jos on marssi, niin se on ehkä semmoinen enemmän kontrolloitu. Ei, se on kulkue. Joo. Ja haluatko sä tulla mukaan?
Kyllä, joo, se käy hyvin. No, entäs Mila, kutsutko sä sun luo juhlimaan ystäviä? Ei, valitettavasti ei, mutta kun joo, koska yleensä minä ja mun mieheni on vain kotona, mutta mutta esimerkiksi mä voin sanoa, että kun esimerkiksi nimi on Maria. Hei Maria, onko sinulla vapaa-aikaa tai synnytelmää, itsenäisyyspäivää? Joo, mä haluan kutsua sinua kotiin, kotiin. Joo, voimme tehdä, laita ruokaa ja katsoa televisiota. Joo. Ja katsotaan telkkaa. Kyllä, Katsotaan. Joo, joo. terkkä. Saanko minä yrittää? Totta kai. Joo, haluaisin juhlia yhdessä tänä iltana. Ja me syömme kevyen illallisen yhdessä ja sitten jälkiruoan. Ja pelaamme lautapelejä. Tulkaa minun luokseni. Syömme kevyen illallisen ja sitten ennen lautapelejä sulla oli joku vielä. Pelaamme lautapelejä. Ja sanoitko, että tervetuloa minun luokseni? Joo, ja tervetuloa. Joo. Unohdinko mä? Mun mielestä mä unohdin jonkun tuosta välistä, että syömme kevyen illallisen ja mitä me tehdään siinä Ja välissä. jälkiruoka. Ja Jälkiruoan. jälkiruoan. Se voi olla partitiivissa, koska se on ruoka, niin kyllä me joo, syömme jälkiruokaa ja pelaamme lautapelejä. Tervetuloa minun luokseni. Ja tuossa toi ja jäi, se unohtu sinne vaan, kun mä jäin miettimään. Mä en ehtinyt kirjoittaa kaikkea. Joo, kyllä. Me tullaan kaikki. Sitten tuossa Selin, sä vähän kysyitkin jo, että mitä tehdään, että onko marssia tai jotain, mutta nyt onko teillä joku kysymys, mitä haluaisitte kysyä itsenäisyyspäivän vietosta? Joo, itse asiassa mulla on, mä ihmettelin nyt, että miten tätä juhlitaan kouluissa. Mä en ole ihan varma, onko Mila, sä taidat olla koulussa töissä vielä, oletko? Miten sun koulussa juhlittiin? Joo. Me teemme askartelun lapsen kanssa. Joo. Vain. Ja sit, siellä on muita oppilaita tai muille hei, ja opettajan kanssa järjestetään tanssipäivä. Ahaa, oppilaat järjestivät tanssit opettajan kanssa. Tanssittiinko siellä? Ei, ei. Opettajat ja lapsen kanssa. Hei, harjoitellut tanssi. Sitten menin esimerkiksi viime vuonna olemme misokiskossa. Okei. Lapsen kanssa. Tansseja. Joo, tanssia, joo. Joo, harjoittelitko sinä myös? ei, mä vain katsoo ja antaa ohi lapsille. Joo. Mä otan
opettaja. Joo. Joo. Onko sulla, Olka, tietoa siitä, miten kouluissa vietetään itsenäisyyspäivää? En tiedä. Se vähän riippuu koulusta. Niin, joo. Et Mutta se... tietysti hyvä, koska he pukivat ihanista ja ihan ja Joo. kaunis mekko ja pukeja. Joo, eli lapsille opetetaan sitä tavallaan formaalia pukeutumista sillä Niin. tavalla, että sä, ja miten käyttäydytään tällaisissa virallisissa tilaisuuksissa. Ja todellakin joissakin kouluissa he menevät kaupungin johtajan tai pormestarin luo tapaamaan. Voi olla tällaisia virallisia tapaamisia, itsenäisyyspäivän tapaamisia, niin joku koululuokka voi mennä tapaamaan jotakin tärkeitä ihmisiä ja joskus myös presidenttiä. Lapset menevät tapaamaan poliitikkoja. Ja sitten voi olla, että mulla on nyt tosi pitkä aika. Mä olen ollut yli 10 vuotta sitten viimeksi peruskoulussa töissä, niin siellä oli itsenäisyyspäiväjuhla, mutta ei ihan samanlainen kuin Milan koulussa, vaan oli jotakin ehkä musiikkia, ehkä joku puhe ja sitten siellä oli niin kuin liput myöskin sisällä ja sitten saattaa olla jotakin ehkä tällaista ohjelmaa, mutta enemmän semmoista niin kuin vakavaa tai semmoista niin kuin, voi olla musiikkia ja voi olla pientä tarjottavaa. Mutta tämä tanssi, niin sellaisessa juhlassa mä en millä ole koskaan ollut, että se on kiva kuulla, että järjestetään myös tällaisia tansseja. Vähän niin kuin presidentin linnassa myös. Joo, eli Selin, ei varmaan ole mitään yhtä vastausta siihen, että varmaan aika niin kuin monessa koulussa vietetään vähän eri tavalla. Joo. Mites Turkissa vietetään? No täällä ehkä ensin soi kansallislaulu ja myös esitetään näytelmiä ja tansseja ja luetaan runoja ja ylipäätänsä niin kuin muistellaan sotasankareita ja näytelmätkin niin kuin perustuu sellaisiin tarinoihin, jotka ovat niin kuin sota-aikoissa Joo. peräisin. Joo. Eli samalla vakava tilaisuus, mutta kyllä tanssitaan ja lauletaan myös. Joo. Hyvä. No sitten tehkää pari kysymystä Suomen historiasta, mutta en todennäköisesti osaa vastata vaikeisiin kysymyksiin, että en ole kovin hyvä historioitsija. Jotakin tietysti tiedän, mutta älkää tehkö liian vaikeita kysymyksiä minulle. Mulle tuli heti mieleen yksi kysymys. No, pelottaa jo. Milloin oli talvisota? Mä en muista. Talvisota, eli silloin 1900, olisiko se ollut 43, 44? Okay. Pitää tarkistaa. Oliko se toisen maailmansodan aikana vai sen Ei kun se jälkeen? on ollut, joo, ei kun se on ollut aikaisemmin, Aha. 39-40, joo. Okei. Mä muistelin sitä, kun mun isä on syntynyt 1940 ja hän on syntynyt sodan aikaan, kun hän on kertonut, että he menivät mummon kanssa Ouluun piiloon jonnekin kellariin ja hän siis syntyi silloin, niin ei tietenkään itse muista sitä, mutta mummo on kertonut, että 1939-40, Okei. mutta sitten se oli niin kuin jatkosota oli se sitten, mitä mä ensin sanoin. Joo. Kyllä. Saa kysyä myöskin vielä aikaisemmasta historiasta.
milloin Suomeen tuli ihmisiä ja mitä on tapahtunut. Tiedättekö, mikä on jääkausi? Ice Age. Joo, voisitko kysyä jotakin siitä? Mistä suomalaiset muuttivat Suomeen? Ja milloin? Joo. Joo, mistä suomalaiset muuttivat Suomeen ja milloin? En ole ehkä seurannut sitä ihan viimeistä keskustelua, mutta siitä on paljon sellaista niin kuin ristikkäistä informaatiota. Että semmoinen yksi teoria on se, että Uralilta, mutta sitten sen jälkeen on geenitutkimuksissa ja monessa paljon erilaisia teorioita, että voi olla jostakin Euroopan puolelta tai vaikea sitä on sanoa. Ei sitä varmasti niin kuin ihan selkeää tietoa ole, mutta sen tiedän, että jääkauden jälkeen, eli kun Suomessa oli noin yli 11 000 vuotta sitten, oli jääkausi, niin kun jää meni pois, niin silloin Suomeen on tullut ensimmäiset asukkaat. Eli sen osaan ehkä sanoa, että yli 11 000 vuotta sitten on Suomeen tullut asukkaita, mutta mistä he tulivat, niin ehkä Uralilta, ehkä jostakin Euroopan maista tai jostakin, mikä se silloin oli. Sanotaan, että voi olla myös mulla oli joku tällainen tietolähde täällä, että 8 000 Norjan rannikon kauttakin olisi tullut suomalaisia. Mutta joka tapauksessa yli tai 8 800 vuotta ennen Kristusta, eli ennen meidän ajanlaskun alkua, niin Suomessa on ollut asukkaita. Ja aluksi ne olivat siellä jokien varrella, mihin vedestä pääsi. Eli silloin esimerkiksi Turku tarkoittaa tori, markkinapaikka, ja se oli semmoinen, koska se oli lähellä vettä, siihen pääsi helposti, niin se, mitä tietoa meillä siitä tällä hetkellä on. Kiitos. Joo. Joo, se on kyllä mielenkiintoista. Mä en ole ihan viimeistä tutkimusta lukenut, mutta muistan viimeksi, kun luin sitä, niin se vanha teoria, vain Ural, niin se oli niin kuin, se on jo, siihen on tullut monta teoriaa sen jälkeen, että voi olla, että suomalaiset ovat tulleet monesta paikasta. Joo. Tuleeko vielä joku kysymys? Joo. Milloin naisille annettiin äänioikeus Suomessa? Joo, se oli ainakin, sen muistan, että se oli ensimmäinen tapaus. Mun täytyy nyt kyllä tarkistaa, koska en muista päivämäärää, että se on ollut 1906. Mutta käytin Googlea apuna, eli Minna Kantin aikaan silloin vuonna 1906 naiset saivat. Eli se on ollut, oliko se ensimmäinen? Ei ollut ensimmäinen, vaan Oliko se Euroopassa ensimmäinen? joo, kolmantena maailmassa, kolmas maailmassa ja ensimmäinen Euroopassa. Okay. Joo,
Kyllä. Mutta sitten se, mitä kaikkia historiaa meillä on ollut, niin mehän ollaan aina oltu sellainen pieni kansa ja sitten ollaan oltu Ruotsin vallan alla, ollaan oltu Venäjän vallan alla ja sitten tällä hetkellä ollaan oltu vuodesta 1917 itsenäisiä, mutta pitkä pitkä historia, että me ollaan oltu osa esimerkiksi. Ja siksi meillä on vielä tämä ruotsin kieli on sellainen, että se on niin kuin toinen kieli, se on varmasti historiasta, koska Ruotsi hallitsi meitä tosi pitkään silloin, vuosia vuosia sitten. Nämä kuvat ei nyt ole ihan just tämän päivän kuvia, että nämä, ja ei, tuossa ei ole mitenkään niin kuin tyypillinen hautausmaa Suomessa, mutta tänään monet menevät muistamaan sankarivainajia ja menevät hautausmaalle ja laittavat kynttilöitä. Toinen päivä on se pyhäin miesten päivä, milloin sitten viedään ja jouluna myös, mutta onko teidän kotimaissa tapana, että haudoille viedään kynttilöitä Ei tällaisina ole. juhlapäivinä? Mun kotimaassa ei laita kuntina. Okei, millä tavalla jos on, niin siis olitko sä Mila Filippiineiltä kotoisin? Joo. Joo, onko siellä, mikä siellä, onko se demokratia? Onko itsenäisyyspäivä? Joo, siellä on itsenäisyyspäivä, mutta erilainen. Tämä on Julia ja paljon Joo. Julia tai sitten joo, vakava tilanne keskustassa tai Manilassa. Joo, Joo. mutta ei laita kuntilla. Joo. Mä en muista, että mun filippiiniläinen muistaa, että sankari, vain Juli. Ja ei ole presidentin ja palas, no, linna ei ole. Joo. Mites Olka ja Selin, Meillä onko ei itse? ole tällaista perinnettä myöskään, mutta minusta se on hyvin perinne. Joo. Joo, se on tosi kaunis perinne. Joo. Ja Selin, sä kerroit, että Turkissa on kulkueita ja tällaista, ja sä kerroit myös, että niin kuin tällaisia sankareita juhlitaan. Kyllä, tälläkin voi käydä hautausmailla, mutta täällä ei laiteta kynttilöitä, vaan seppeleitä laitetaan. Ja täällä myös käydään meidän perustajan, eli Atatürk'in mauselloimista. Emme tiedä, Joo. miten sitä äänetään. Mausoleumissa, sanottaisiin Joo. suomeksi. Joo, siellä käydään ja kyllä, sielläkin laitetaan Joo. seppeleitä. Joo. Joo, ja Joo. seppeleitä kyllä Suomessa myös, että se juuri sinne haudoille. Ehkä siksi, koska meillä on kylmä maa ja sitten ehkä ei ole niin vaarallista laittaa kynttilöitä, ei normaalisti syty tulipaloja, niin ehkä se on siksi meillä. Filippiiniläisiä oli Iriksin tai Eripaiva sankarin Jylli. Yeah. Siellä on special day for the heroes. Yeah. Joo. Mutta ei ole itsenäisyyspäivä. Yeah. Joo, Ja joo. kun minun muistaakseni itäsi ilokuussa. Joo. Kyllä pitäisi paljon paremmin muistaa omaa historiaa, että munkin pitäisi kerrata kyllä näitä päivämääriä ja kaikkea, että ei vaikea muistaa näin nopeasti. No joo, sitten
Sitten ehkä me puhuttiinkin jo vähän tästä, että mitä se symboloi, että jos ikkunalla on kaksi kynttilää, eli tässä näkyy tämmöinen traditionaalinen ikkuna, että siellä on ollut tavallaan, että molemmista ikkunaruuduista näkyy se kynttilä, niin voi olla, tai sitten se voi olla myös, että toinen kynttilä symboloi kotia ja toinen omaa kotimaata. En tiedä, mikä se oikea selitys on. Mutta tässä on väärän väriset kynttilät, että niiden pitäisi olla sininen ja valkoinen. No ei kai pitäisi olla. Usein kuvissa näkee. Katsotaanko me vielä, meillä on ihan pikkuhetki aikaa, mutta onko tässä joku sellainen, mitä haluat kommentoida, että millainen merkitys on ehkä itsenäisyydellä tai mitä sä ajattelet Suomen tasavallasta tai jotenkin tähän itsenäisyyteen liittyvät? Mitä sä ajattelet? Tai sitten täällä on vielä mielipide. Tähän voi olla ehkä helpompi kommentoida, että voit kommentoida, että mikä on parasta ja mikä on kaikista pahin asia Suomessa, tai mikä on paremmin sun kotimaassa, mikä on Suomessa paremmin, että mitä, jos olet Suomessa, niin mitä ikävöit kotimaasta ja jotakin. Ihan kumpaan tahansa voit kommentoida lopuksi. Meillä on vielä muutama minuutti aikaa teidän kommenteille. Voitte vähän ajatella ja sitten kun tulee mieleen. Mä ohitan jo. Mä luulin, että ja mä Suomessa on parempi kuin mun kotimassa. Koska, eli sit Joo, kerro miksi. koska tasa-arvo ja Suomessa on joo. Tai laitetaan Suomesta. Mitä? Mä vähän korjasin mun kirjoitusta vaan. Joo. Se ei ole on tosi min tässä arvo. Joo. Joo, eli se on sulle tärkeä asia. Niin, joo. Joo, Ja tulisiko sitten jotain? joo, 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 mulla on paljon, mutta mä en ole osaa sanoa suomeksi. No voit sanoa myös Ja englanniksi, jos. rauhallista maa, ja se oli onnellinen maa, eikö niin? Ja olin Onneli. kiitollinen, ja olin todella kiitollinen Suomea, koska mä voin viedä tai bien koko perhettä Suomeen, Suomessa, joo. Joo. Joo, voit elää koko perheen kanssa. Niin, joo. Ja sinä kaikki, kiitos. Joo, joo, okei, kiitos. Joo, Olkalla ainakin mikrofoni välähti. Suomen vahvuus on, että se on hyvinvointivaltio, joo, ja yhteiskunta huolehtii ihmisistä, kansalaisistaan. Hyvä, Ja, joo. ja siellä on hyvä terveydenhoito ja koulutus ja sosiaaliturva.
Joo, kuin Mila on sanonut, se on rauhallinen maa ja elämänlaatu on korkea. Lisäksi kulttuuri on demokraattinen ja on paljon tärkeitä arvoja. Ei tärkeintä, mutta mitä minä pidän eniten, että Suomessa ihmiset pitävät luonnosta tosi paljon ja ovat ympäristöystävällisiä. Joo. Joo. Se on Sä paremmin kuin olet myös kotimaassani. vihreä ihminen. Joo. Pitävät luonnosta ja sanoitko sä huolehtivat ympäristöstä tai Joo. sä taisit käyttää jotain toista sanaa. Ehkä minä käytin väärin. En mä usko, koska mä olisin muistanut sen, jos olisit sanonut väärin, mutta silloin kun te puhutte oikein, niin sit mä helposti unohdan, koska en kiinnitä huomiota. Joo, hyvä. Joo, tuliko Selin sulle vielä finaali kommentti? Joo, niin mäkin voin puhua samasta näkökulmasta. Eli tietääkseni koulutusjärjestelmä Suomessa on parempi kuin mun kotimaassa. Ja pari päivää sitten itse asiassa mä kuuntelin jotakin videota, missä joku turkkilainen, joka asuu Tampereella ja työskentelee Tampereen kunnassa, mikä se oli, konsultaattina, ja se puhui koulutusjärjestelmästä Suomessa. Ja se sanoi, että siellä ensisijaisesti opettajille annetaan niin kuin vapautta järjestää omaa luokkaa, omaa opetusmenetelmiä, ja Turkissa ei ole näin esimerkiksi. Ja siellä opiskelijat niin kuin tiedostavat, että ne ovat koulussa oman hyvän vuoksi. Eli siellä kenenkään ei tarvitse niin kuin huijata opettajia tai jotain, mutta ne vaan haluaa olla siellä ja ne haluavat niin kuin edistää omia taitojaan. Ja siellä myös niin kuin koulujärjestelmä osaa kritisoida itseään, vaikka se menestyisi vaikka PISA-kokeissa. Ja rohkeasti myös muuttaisi niin kuin koulutusjärjestelmä, koska maailma muuttuu ja opiskelijoiden taitojenkin pitäisi muuttua sen mukaisesti. Ainakin se sanoi, että siellä ajatellaan näin ja se on aivan erilainen näkökulma kuin mitä meillä on täällä. Ja se kuulostaa kyllä paremmalta mun mielestä. Joo, noi on kyllä ihan tosiasioita, että Suomen koulutusjärjestelmä itse olen ollut aika kriittinen sen suhteen, koska en itse tykännyt koulusta yhtään aikanaan. Mutta ja olisi ollut paljon ideoita, miten sitä olisi voinut muuttaa, mutta se on ihan totta, koska Suomessa kyllä on niinku todella ammattitaitoiset opettajat, mutta aina esimerkiksi just kans kuuntelin eilen jotakin podcastia tai jos jotakin, niin on niinku paljon ideologioita ja myöskin sen, miten niinku suunnittelijat, niin kuin design, miten kouluja suunnitellaan, niin aina ei ole kysytty riittävän paljon opettajilta siitä. Mutta periaatteessa opettajat saavat kyllä niin kuin järjestellä, mutta joskus siinä on niin kuin paljon tällaisia muita elementtejä,
Mutta siihen pedagogiaan ja siihen opettajien kykyyn niin kuin itse päättää asioita, niin siihen luotetaan Suomessa kyllä tosi paljon. Ja, Joo. just se on niin kuin iso ero, kun meille tulee opiskelijoita muista maista, niin monet opiskelijat aina sanoo, että saaks tästä todistuksen? Ja sitten ei ajattele sitä, että se ei ole se todistus, vaan se on se kompetenssi, mitä siellä saadaan. Niin suomalaiset lapset oppii sen jo päiväkodissa, että he tekevät portfolioita. Ei he ole niin kiinnostuneita niistä todistuksista, vaan he ovat kiinnostuneita siitä, että miten heidän taidot kehittyvät. Ja Joo. semmoinen niin kuin feikkaamiskulttuuria ei oikeastaan ole. Että se on, tai on varmasti sitäkin löytyy, mutta ihmiset eivät niin kuin, että se on Suomessa tosi tosi paha juttu, jos sä katsot toisen paperista tai jos sä niin kuin kopioit jotakin. Sitä niin kuin lapset osaavat jo kritisoida toisiansa, niin se on niin kuin semmoinen häpeä, jos sä teet niin. Niin se on iso ero, että semmoinen niin kuin kilpailukulttuuri koulussa, niin se on enemmän kilpailua taidoista ja osaamisesta. Joo, ja täällä nimenomaan opiskellaan yliopistotodistuksen vuoksi. Ja Joo. sen takia on niin kuin, ehkä yliopistosta valmistuneiden määrä on ehkä ylisaturoitu, voinko sanoa näin, en mä tiedä. Mutta tietääkseni Suomessa ainakin tiedetään, että kaikkien ei tarvitse opiskella yliopistossa, vaan voi opiskella ammattikoulussa ja ryhtyä heti työmaailmaan, vaikka sen jälkeen. Ja sekin on ihan ok. Joo. Joo, hienoja kommentteja ja kysymyksiä. Meillä vähän meni ekstra aikaa jo, mutta nyt kuulkaas, mun täytyy lähteä tuonne itsenäisyyspäivän juhliin. Ja nyt mä haen täältä vielä tämän, tai ainakin glögin keittoon sinne, en tiedä. Täällä on siis tosi paljon vanhoja ihmisiä. Tuossa on muuten teille vähän sanastoa, tärkeitä sanoja itsenäisyyspäivälle. Niin täällä on tosi paljon vanhoja ihmisiä ja sitten siinä kutsussa luki, että jos et pysty itse kävelemään sinne juhlatilaan, niin sitten nuoremmat ihmiset tulevat auttamaan. Se oli, että täällä on tosi paljon sellaisia 80-vuotiaita ihmisiä, niin voi olla, että on vähän hommaa siinä, että me saamme kaikki juhlijat paikalle. En tunne ketään heistä. Joo, mutta tässä 107-vuotissyntymäpäivät Suomella on siis tänään. Osata sitten okei, Ja joo. tuossa on pieni virhekin näköjään, eli sinivalkoista, tuossa pitäisi olla N, sinivalkoisia kynttilöitä, mutta kyllä ne voi olla ihan kaiken värisiä kouluissa, työpaikoilla. Ja sitten jos haluat, niin Ylen Areenalla mä näytän tässä, niin täällä on Tuntematon sotilassaari ja sä voit katsoa, jos mä saan sen tuolta tuohon chattiin, niin jos sinua kiinnostaa, niin tämän voit sieltä katsoa. Et monet suomalaiset katsoo uudestaan ja uudestaan Tuntemattoman sotilan ja siitä on monta versiota, taikka kaksi isompaa versiota ja nyt tuossa sitten sarjana myös. Ja sankarihaudoille lasketaan seppeleet ja rippusalkoon. Ja sitten totta kai lauletaan maamme laulua myös. Mutta kuulin, että meillä on tänään tuolla minun talon juhlassa, niin siellä on musiikkiesityksiä, on pienoja, voi olla laulua tai jotakin. Niin ihan mielenkiintoista mennä katsomaan. Hei, oikein hyvää viikonloppua ja jos juhlitte, no Mila ainakin juhlii, sulla on vuosipäivä ja itsenäisyyspäivä ja Selinille oikein hyvää viikonloppua ja Olka lähti jo, mutta hänelle myös. Kiitos ja ihanaa Kiitos paljon. juhlaa. Kiitos. Samoin, kiitos. Moi moi. Moikka. Hei Moi hei. moi.